varmaan Leo Kinnusen Interserie osakilpailun voittoon. Mikä tapahtui tänään täsmälleen 50 vuotta sitten. 22.8.1971 Leo Kinnunen voitti Keimolassa Porsche 917 Spyderilla. Ja voitti myöhemminkin vielä, mutta päätin tänään mennä sinne, koska luulen, että siellä nyt tuskin kauhean moni muukaan on. Ja Lexa kuoli 4 vuotta sitten. Niin tää on tavallaan niinku tärkeä juttu. Aika pieni vaiva. Ei ollut tänään oikein muutakaan tekemistä. Ja joku voi pitää tätä vähän päättömänä tai hulluna. Mä tiedän, että on monta sellaista ihmistä, ketkä arvostaa tätä tosi korkealle. Tosiaan siinä on tasa 50 vuotta. Niin kun radasta ei ole enää kauheasti jäljellä. Ja ei tiedetä, sinne on tehty hiukan sellaista tribuuttia ympäristöä. Sinne on niin kuin tiet ja kadut nimetty radan asioiden mukaan. Siellä on sellainen muistoalue. Mutta radasta itsessään ei ole jäljellä kuin pieni pätkä. Mikä onneksi vielä on jäljellä. Mä aion tänään mennä sinne. Ottaa siellä vähän lisää videoon. Ja tosiaan kun ei tiedetä, voi olla, että ensi vuonna ei ole enää, tai sitä seuraavana vuonna ei ole enää yhtään rataa jäljellä, niin tällaista. Tämä on ainutlaatuinen hetki mennä sinne, koska tänään on se päivä, kun Leo Kinnunen voitti. Niin tänään me mennään sinne. Mulla on aika hyvä fiilis. Melkein perillä. No niin. Tonne me mennään. Me ollaan nyt aika tarkkaa. Tossa. Yes. Tervetuloa Keimolaan. Tervetuloa tosiaan Keimolaan päivälleen 50 vuotta sen jälkeen, kun Leo Kinnunen voitti Interserien osakilpailun täällä 22.8.1971. Mä tulin tänne
ikään kuin kunnioittamaan ja juhlistamaan sitä voittoa, koska tämä osuu nyt just sopivasti tähän päivään. Ja voi olla, että tätä rataa ei kohta enää ole. Tässä mennään pää suoraan saunalenkkiä kohti. Toki toisin päin. Tavallaan aika huikea ajatella, että täällä on ajettu kansainvälistä kilpasarjaa melko huikeilla laitteilla hyvin lähellä Helsingin keskustaa. Ja tavallaan se kulttuuri ja historia, mitä täällä on tehty, niin onhan se jotain ihan mahtavaa ja selittämätöntä. Tänne on tehty tällainen valli, ettei tänne pääse enää autolla. Viime vuonna tätä ei vielä ollut, muistaakseni. Siinä ollaan. Tai nyt ollaan saunalenkin, eli pääsuoraan edeltävän mutkan keskellä. Tähästä sitten on jarruteltu ja tuolta on lähdetty kiipeämään täyttä laukkaa pääsuoraan. Tää on ollut hieno rata, joskaan kauhean kauaa täällä ei kilpaa ajettu. Täällä on näitä ojia, näkyy, menee diagonaalisesti radan yli. Ne on tehty 80-luvulla. Ne ojat on tehty 80-luvulla, koska täällä ajettiin pitkään laittomia yökilpailuja sen jälkeen, kun rata oli jo virallisesti suljettu. Siitä ilmeisesti keskusteltiinkin aika paljon sitä. Yritettiin kieltää, mutta se jatkui silti, kunnes mun tietoni mukaan jossain yökilpailussa niin joku ajoi tosi pahasti hirveen täällä radalla. Sen jälkeen päätettiin, että nyt asiaa pitää tehdä jotain. Ja silloin tänne jyrsittiin nämä ojat koko radan matkalle, ettei täällä pysty enää normaalia autolla ajamaan. Sinnikkäimmät on senkin jälkeen käynyt täällä. Mäkin sellaisia ihmisiä tunnen, ketkä on käynyt senkin jälkeen radalla ajamassa. Olen mäkin täällä autolla ollut. Mutta nyt tänne ei enää kauhean pienellä vaivalla pääse. Itse asiassa tätä kautta saattaisi päästä, mutta mä en suosittele ketään tänne tulemaan. Eikä täältäkään ihan tavallisella henkilöautolla pääse. Tosiaan, tähän loppuu rata. Tästä alkaa uusi asuinalue. Tästä alkaa rata tai se mitä radasto jäljellä. Ja nyt me lähdetään kulkemaan tätä tavallaan oikeaan suuntaan. No niin. Sitten mennään. Nyt voi samaistua 70-luvun kilpakuljettajan tilanteeseen ja kuvitella olevansa ajamassa viimeistä kierrosta. Käyvänsä tiukkaa taistelua jonkun toisen kanssa. Edessä ei ole enää kuin
tämä edessä näkyvä mutka, sen jälkeen mutka vasemmalle, sen jälkeen pääsuoraa edeltävä ratkaiseva mutka ja sit hana auki. Eli tässä just ollaan niillä alueilla, missä on käyty ne kaikki tiukimmat taistelut. Ja ajatelkaa, että täällä on ajettu Porsche 917 rata-autolla. Boxeri 12 on laulanut. Ja monennäköisillä muilla tosi kovan luokan vehkeillä. Ei niitä oikein osaa niinku hahmottaa tänne metsämaisemaan, mikä rupeaa hautautuu asuinalueen alle, niin tavallaan se on aika huikeeta. Olisi kiva kuulla kokemuksia joltain sellaiselta, joka on ollut paikan päällä esimerkiksi silloin just 50 vuotta sitten, päivälleen 50 vuotta sitten, kun Leo Kinnunen täällä voitti. Olisi kiva kuulla vähän kokemuksia, että millaista se on ollut, koska itse ei sitä tiedä, ei voi kuvitella. Varmaan aika huikeeta. Täällä on tehty mahtava moottoriurheiluhistoria melkein Helsingin keskustassa. Ja se jos joku on muistamisen arvosta. Sen takia mä teen tämän videon, että se on aika tärkeetä. Mä pääsin tänne tänään, kun siitä on päivälle 50 vuotta. Voi olla, että moni ihmettelee, että mitä merkitys sillä on, mutta mä uskon, että aika moni, joka tämänkin videon katsoo, pitää sitä myöskin aika mahtavana ja tärkeänä asiana. Eikä tämä mulle ole kauhean iso homma. On kiva tehdä tällaista materiaalia, mistä jää muisto elämään. Täältä me tullaan. Sitten ruvetaan hakemaan pienempää pesään. Ja tullaan kohti saunalenkkiä. Saunalenkkihän sai nimensä siitä, että tuossa kyseisessä mutkassa oli paljon mainoksia, niin kuin oli muuallakin radalla. Oli paljon firmojen mainoksia, sponsoreiden mainoksia. Niin tässä saunalenkkimutkassa oli alunperin Karjakunnan makkaramainos. Muistaakseni koko mutkan matkalta luki saunalenkki. Olikohan se saunalenkki tiellä pitää tai jotain vastaavaa. Ja tämä mutka sai nimensä siitä. Sen takia tämä mutka on saunalenkki. Nyt jos valli ei olisi, niin näkyisi hyvin, mistä alkaa pääsuora. Kohta me se nähdään, kun mä menen siitä yli. Hop hop. Näin. Sitten ruvetaan olemaan tilanteessa, että aletaan kerätä vauhtia pääsuoralle ja kohti maalia. Tässä on aika jyrkkä, kohtalaisen jyrkkä ylämäki. Itse on käynyt muutama otteeseen Nürburgringilla, niin ei tämä nyt mitenkään Nürburgringin tasoinen rata on ollut. Pituuskaan ollut kuin ehkä 1/8 Nordschleifen pituudesta. Mutta tavallaan silti se, mikä Nürburgringin radassakin on hienoa, niin
ne korkeuserot, kun tekee siitä sen mahtavan. Tää nyt saa hiukan sitä samaa fiilistä, mikä tekee siitä ajamisesta siellä radalla niin sellaista ei niin kaavamaista. Ne, ketkä oikeasti on rataa ajanut, niin tietää sen paremmin. Mulla ei ole kilpailukokemusta. Ihan satunnaista rataa jo kokemusta, mutta ei mitään määrätietoista kaavamaista. Mulla olisi niin paljon kokemusta, että voisin kertoa, miten se vaikuttaa kilvan ajoon. Mutta korkeuserot on ainakin itsellä ollut sellaiset, mitkä tekee siitä niin kuin ajamisesta mahtavaa. Ja sellaista, että siihen pitää keskittyä. Ihan kohta tullaan niille seutuville, mistä alkaa näkyä maali- ja valvontatorni. Mä rupeenkin lopettelemaan tätä tähän. Kiitos, jos katsoit. Mä tulin tänne tänään sen takia, se oli mulle tärkeetä olla täällä silloin päivälle 50 vuotta sen jälkeen, kun Leo Kinnunen voitti. Voi olla, että ensi kesänä tätä rataa ei ole edes sitä osuutta, mikä on vielä nyt jäljellä. Tämä oli viime kesästä jo vähän tullut lisää rakennuksia ja vähän oli vanhaa purettu pois, niin ehkä rakennuspuolen porukka ja kaavoittajat tietää sen paremmin, mutta se me nyt tiedetään varmaan kaikki, että näitä muistoalueita lukuun ottamatta, niin tää rata-alue tulee täältä häviämään ennen pitkää, todennäköisesti hyvin pian. Kiitos kun katsoit. Se on moro.